tule myöskään ilman hintaa. Nyt on jo 3 ihmistä, nyt 4 ihmistä yhtä aikaa äänessä. Jos rahat tuhlataan. Mä ihmettelen, tiedättekö, tosi kovasti tätä oikeistolaista ajatusta siitä, että meidän täytyy nyt heikentää julkisia palveluita ja heikentää ihmisten asemaa, jotta me voitaisiin myöhemmin ylläpitää näitä palveluita ja parantaa ihmisten elinoloja. Koska mä en usko hetkeäkään, että oikeistolla olisi oikeasti minkäänlaista aikomusta ylläpitää vahvoja julkisia palveluita tai yrittää parantaa koko kansan elinoloja, vaikka valtiontalous saataisiin vähemmän velkaiseksi. Ja sitten jos mietitään, että mikä on valtion ja hyvinvointivaltion tarkoitus, niin sen tarkoitus on pitää huolta kansasta ja erityisesti niistä, kenellä menee kaikista heikoiten. Sen on tarkoitus luoda semmoinen ympäristö, missä on mahdollista nousta, vaikka sä oisitkin aika heikossa asemassa tällä hetkellä. Ja luoda semmoinen ympäristö, missä sä voit elää kohtuullisen hyvää elämää, vaikka sä et olisi syntynyt kultalusikka suussa. Koska tämä yhteiskunta, mitä oikeisto yrittää tällä hetkellä rakentaa, se ei ole semmoinen yhteiskunta, missä koko kansa voi hyvin. Se on semmoinen yhteiskunta, missä vaan rikkaat ja hyväosaiset voi hyvin. Koska miksi ihmeessä meillä menee tällä hetkellä rikkaiden veronkevennykset sen edelle, että kaikilla suomalaisilla olisi Suomessa koti? Suomi on saanut aiemmin olla tosi ylpeä siitä, että meillä ei juurikaan ole ollut asunnottomuutta. Mutta nyt sellaisilla leikkauksilla, mitä ei olisi tarvinnut tehdä, on saatu aikaan se, että asunnottomuus ja muu vakava köyhyys on Suomessa merkittävästi lisääntynyt. Sitten oikeistopuolueet väittää vielä, että ei ole vaihtoehtoja ja ei ole rahaa, että nämä on pakko tehdä. Mutta samalla annetaan rikkaille veronkevennyksiä ja samalla yritetään puhua siitä, että perintöveroa poistetaan ja tällä perintöveron poistamisella olisi muuten 300-400 miljoonan euron vaikutukset valtion budjettiin vuodessa. Samalla meillä on varaa alkoholin veronkevennyksiin, pistää rahaa turkistarhaukseen. Jos meillä todellisuudessa ei olisi rahaa, niin meillä ei olisi varaa myöskään edes miettiä sitä, että me lähdettäisiin poistamaan perintöveroa. Tai että me annettaisiin rikkaille veronkevennyksiä. Nämä on arvovalintoja, joilla me annetaan rikkaille ja viedään köyhiltä. Ja edes taloustieteilijät ei tue näitä hallituksen päätöksiä. Ja vaihtoehtoja on. Oppositiopuolueet on tehnyt vaihtoehtobudjetteja tässä jo useamman tämän hallituskauden aikana.